Joo, perussuomalaiset on siinä mielessä onnellisessa asemassa, että meidän ECR-ryhmän yksi keihäänkärjistä ilmastopolitiikassa on nimenomaan teknologianeutraalius. Eli meidän ei ryhmän sisällä tarvi siitä mitenkään vääntää. Ja no sen verran olen itsekin ollut siis EU kanssa tekemisestä. Pääsin alueiden komiteassa viime vuonna pitämään puheenvuoron just vetypankista ja hieman oudoksuin sitä, että sitä ydinvoimaa on sieltä suljettu pois. Eli ilman muuta kaikki pehmeät vaikutuskeinot käyttöön. Pyrin olemaan yhteistyökykyinen ja halunen poliitikko. Eikö me Atte voitaisiin tehdä sillä tavalla, että me otetaan noi Saksan vihreät ja me viedään ne onkaloon? Siis ihan visiitille vaan, mutta siis hälventämään niitä epäluuloja, kun siellä on ihan hirvittäviä epäluuloja Saksassa, siis ylipäätään säteilyä kohtaan. Tiedän ihmisiä Saksassa, jotka ei käytä mikroaaltouunia, koska sitten tulee säteilyä. Eli se voi olla ihan tällä tasolla misinformaatio tavallaan siitä, mitä se säteily tarkoittaa. Eli tämmöisiä ihan konkreettisia, että tulkaa katsomaan. Sä osaat kanssa, eikö sä osaa saksaa kanssa? Niin? Joo, gut. Ja auf jeden Fall, eli sitten tietenkin se toinen, jos yhdellä laidalla me tavallaan luodaan sitä dialogia sinne epäilijöihin, niin sitten samalla voitaisiin vahvistaa sitä yhteistyötä ilman muuta Ranskan kanssa, että viedään ne katsoa meidän kaukolämpöreaktorikehitystoimintaa, koska ranskalaiset on tästä innoissaan, me saadaan sitä kautta vähän lisää megafonia ja vipuvartta sinne hyville asioille, mitä Suomessa tehdään.